Tänään haluan esitellä teille Jussin, joka myy 2 kertaa enemmän asuntoja kuin muut välittäjät. Haluan keskustella teidän kanssa siitä, että ihan ok, ei ole ihan ok. Ja lopuksi esitellä teille mun parhaan kaverin, Pikkujäbän. Mä lupasin puhua Jussista. Mulla on tässä Helsingin Sanomien artikkeli tämän viikon maanantailta, jossa esitellään menestyvä kiinteistövälittäjä. Kun mä mietin sitä, että mikä selittää menestyvän ihmisen menestystä, niin mulla usein tulee yksi asia mieleen ja se liittyy aktiivisen yhteydenpitoon asiakkaiden kanssa. Jussi kuvaa tässä itseään, kun häntä kysytään, että mikä on hänen menestyksensä yksi salaisuus, niin hän sanoo näin. Tärkeintä on keskustella, kuunnella ja pitää yhteyttä. Mä oon tismalleen samaa mieltä Jussin kanssa. Ja nyt jos mietitään, että mikä tuo yhteydenpito, mitä aktiivisesta yhteydenpidosta seuraa. Parhaimmillaan seuraa, että asiakkaalle tulee sellainen tunne, että hän on kiinnostuneempi auttamisesta kuin omasta myymisestään. Ja tämä on yksi keskeinen menestyvän ihmisen menestystekijä, on kyky synnyttää tällainen tunne. Miksi tämä on niin tärkeää? No sen takia, koska kukaan meistä, et sinäkään, et halua joutua myynnin kohteeksi, vaikka sulla olisi kuinka tarpeita ostaa. Se, mitä jokainen meistä haluaa, on se, että meistä ollaan kiinnostuneita. Me halutaan, että meitä ymmärretään, meitä kuunnellaan. Ja siinä Jussi on selkeästi, ainakin tulosten valossa, parempi kuin kukaan muu välittäjä tällä hetkellä. Hyvä. Toinen asia, josta mä halusin puhua, on se, että suhtautuisi jokaiseen asiakaskohtaamiseen jokaiseen hetkeen niin, että jokainen hetki synnyttäisi asiakkaassa tunteen, että olipa hyvä tapaaminen. Kannatti käyttää aikaa tämän ihmisen kanssa. Kun menestyviä ihmisiä on tutkittu, että mikä selittää heidän menestystä, niin yksi liittyy tämmöiseen haluun menestyä. Eli näillä menestyvillä ihmisillä ne asettaa työlleen korkeimmat standardit kuin keskimäärin muut ihmiset. No miten tätä ajatusta voisi soveltaa vaikka asiakastapaamisiin? Et mikä voisi olla hyvä asiakastapaamisen tavoite? Kokeilepa semmoista juttua joku päivä, kun menet asiakkaan luo, että mietit, menet tämmöisellä asenteella, että ihan sama, onnistunko mä myymään tai ostaako asiakas. Mutta se ei ole ihan sama. Jos kun kysyt asiakkaalta tapaamisen jälkeen, että oliko hyvä tapaaminen, niin asiakas vastaa, että tämä oli ihan ok tapaaminen. Menestyvät ihmiset asettaa jopa tämmöisille yksittäisille tapaamisille korkeammat standardit. Mitä jos se tavoite olisikin, että asiakas sanoo, että oli aivan mahtava tapaaminen, aivan poikkeuksellisen hyvä ja hyödyllinen tapaaminen. Siinä on valtava sävyero. Muista, kunnioita itteesi ja ajattele niin, että ihan ok ei ole ihan ok. Sitten hei, loppuun mä lupasin esitellä mun parhaan kaveri Pikkujäbän. Tää on kulkenut mun rinnalla kohta 15 vuotta ja tää kuva aina muistuttaa mua siitä, että mikä on se loppupelissä se keskeisin asia, mikä selittää menestyviä ihmisiä. No, näiden tutkimustenkin mukaan ja Pikkujäbän mukaan menestyminen on enemmän asennetta kuin osaamista. Ja yksi keskeinen asia, joka usein selittää menestyvien ihmisten menestystä, on sana rohkeus. No mitä rohkeus sitten käytännön tekemisenä voisi tarkoittaa? Rohkeus toimia toisin. Rohkeus erottautua. Rohkeus laittaa itsensä likoon, oman persoonansa likoon. Rohkeus puhutella asiakkaita myöskin tunteiden tasolla. Järki-ihmisiä riittää yllin kyllin, mutta niitä ihmisiä, jotka myöskin puhuttelee tunnetasolla, niin niitä on jo vähän harvemmassa. Rohkeutta olla näkemyksellinen asiakkaan kanssa, rohkeutta olla eri mieltä. Muistakaa kuitenkin semmoinen perusasia myynnistä, että meidän tehtävä ei ole myydä sitä, mitä asiakas haluaa, vaan sitä, mitä he todella tarvitsevat. Tämä oli nyt Luitsi-kanavan ensimmäinen video ja mä tuun tekemään näitä videoita viikoittain. Jos sä haluat lähettää mulle kysymyksiä, niin sä voit tehdä se Twitterin kautta laittamalla tähän hashtagiin kysymyksiä.
nyt jos tämä video herätti sulle kysymyksiä tai haluat kommentoida, niin laita tänne kommenttikenttään suoraan. Ja hei, tilaa tämä kanava, niin palataan ja pidetään yhteyttä viikoittain. Kiitos kun katsoit, ei muuta kuin hyvää työpäivää ja energistä työviikkoa. Morjens!